kaikki. Tää hyppälää, mä oon tulossa mettään sisään nyt. Siellä meidän vähän niinku puun tavara. Joo, YouTube-sanat, sulla on liian vähän tilattaa. Niin, subscribe people, ihmiset. mut en mä lopeta, vaikka ne sanat tulee jo niin. Liian tarpeeksi, kyllä me jatkan ne videot. Kyllä sä saa katsoa enemmän haketusvideoa. Nyt mä oon perillä tää. Kaikki tää puu on meidän ostettu, niin sitten se alkaa hakettua. Mites meidän hakee Paltras on kotona vielä. Isä on siellä takana. No joo. Let's hyppäteen Valtraa. No nyt me istun Valtraa ja hyppä täällä. Tie on vähän huono kunnossa. Aika paljon jää. Ja pitäisi tehdä tää ääni näin, koska se ääni oli ihan kamala siinä Valtraa. En kuulu kunnolla mitä yritin sanoa. Joo, niin kuin sä näet, että tie on vaan jää. Pitäisi ajaa varovasti ja ota rauhallisesti. Mitä muuta? Se on noin 15-20 minuuttia kaupungin metsällä se tie matkalla tänään. Et vähän matkaa ajaa, mutta ei se silti ole niin kauhaa se aika. Se setori kytkin olkaa loppu. Se ei vielä niinku luistu, mutta kaikki säätö on mennyt. Siinä ei vielä mitä säätöä voi säätä vielä. Ja se kytkin polki alkaa olla ihan korkea nyt. Että siinä ei ole pitkä aika ennen se alkaa niinku luistua, mä luulen. Että pitäisi olla vähän varovainen siitä, että ajo hiljaa ja toivotan se kestä kesällä, että sit kesällä voi vaihda. Siinä on se hankala, kun se nosto on päällä, niin kaikki rauta ja siinä se nosto pitäisi ottaa pois ennen kytkin voi vaihdeta. Koska siinä myös on, jarru on huono. Sen on todella huono jarrut, setori. Pitäisi hoida se myös sama matka, sama päivä. No ja nyt alkaa hakettaa, niin